Podcasters. Original. Tämä tuote on tarkoitettu vain koulutustarkoituksiin. Vaatii jonkin verran kokoonpanoa. Paristot eivät sisälly toimitukseen. Paketti myydään painon, ei tilavuuden mukaan. Sisältö saattaa laskeutua lähetyksen aikana. Sisällä ei ole käyttäjän huolettavia osia. Käytä vain ohjeiden mukaan. Ohjeet eivät kuulu pakettiin. Hei, oikein lämpimästi tervetuloa tänne listojen luvattuun maahan. Täällä on meillä jälleen kerran upea vieras saapunut, joka ei todellakaan esittelyitä kaipaa. Hän on Tytti Junna. Hiljaiset aplodit. Jes, minä nautin näistä. Hei, tervetuloa. Kiitos, ihan sikakivaa. Monet saattaa ehkä tuntea sinut Radio Rockin korporaatiosta, eli aamusta. Se kaikista hauskin, valovoimaisin, vetovoimaisin. Totta kai. Joo, mutta mistä muusta sut tiedetään? Jaa, nyt pistit pahan ainakin siitä, että 2007 vuonna minä olen voitanut kuule cheerleading EM-kultaa. Mä lukee mun itse asiassa CVs, niin kuin siellä, tiedätkö sä, top of the tops. Tämä oli myös ensimmäinen asia, jonka sä halusit tässä tuoda kyllä esille, niin toisaalta ihana, että sä oot ylpeä on tästä. Kulta. Joo. Ehkä ainut kulta, joka niin kuin elämän varrella tulee mulle, mutta mulla on se. Mutta se on jo valmiiksi, niin ei tarvitse tietenkin myöskään liikaa yrittää enää. Näinpä. Joo. Nyt voi sitten vaan kato nojalla taaksepäin. Joo. No mutta toi on oikeastaan varmaan kaikki, mitä sinusta tarviikaan tietää no niin tässä vaiheessa. Mutta siis ne, keille Tytti Junna ei ole tuttu, niin hän on ehkä siis maailman hauskin ihminen. Oho. Tämä on muuten aina hurja. Nythän kukaan ei kuuntele tätä millään muulla kuin sillä niin kuin mielellä, että onko hän hauska. Niin. Että hän ei pysty siihen. Hän ei pysty siihen. Ei, mutta tiedätkö, sullahan on selkä aika usein kipeänä. Aina. Niin. Ihan on käyrä. Joo, kato, kun se tulee just siitä, että kun sä joudut kantamaan sitä niin kuin maailman hauskimman ihmisen taakkaa sun olkapäälle joka päivä, niin siitähän se kato johtuu. Ja sitten tavallaan sehän menee aina, jos on niin kuin plus ja plus, niin se muuttuu miinukseksi. Joo. Niin sitten kato, kun on niin kuin hauskaa hauskan päällä, niin alkaa muuttua vähän niin kuin ärsyttäväksi. Joo, eli sitäkö on nyt sitten luvassa? Täysin tätä. Kannattaa siis todellakin jatkaa kuuntelemista. Tiedä, mitä kaikkea on luvassa. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen Musta lista. Musta lista. Tämä show muuten nauhoitetaan kauppakeskus Hertzistä ja moni miettiikin, että miten tänne kellarikerrokseen pääsee. No se on helppoa, meet ihan ekaksi Fat Lizard-ravintolan kattoterassin jakutsiin. Painat poreet päälle ja joudut sellaiseen pyörteeseen, niin sun silmissä vilisee Musti ja Mirri, Peten Suutari, Prisma ja Tokmanni ja noin vaan oot täällä, kerroksessa -666. Eli Musta lista show tehdään täältä, sunkin kanssa tulla tutustumaan, siis Hertziin. Saa tähän podcastiinkin tutustua. Musta lista podcastan tehdään yhteistyössä Elisan kanssa ja onkin ollut kiva kertoa hyvistä tarjouksista. Kun mietit oikeastaan mitä vaan elektroniikan hankkimista, niin suosittelen tsekkaamaan ekaksi Elisan verkkokaupan. Sitten kun tulee se tilanne, että tarvitset esimerkiksi uuden Bluetooth-kaiuttimen, vastamelukuulokkeet, telkkarin, älykellon, soundbaarin tai vaikka pleikkarin vitosen kaikkine peleineen, niin ne löytyy Elisan verkkokaupasta. Koska sieltähän löytyy melkein mitä vaan, niin sieltä saa todella joustavat maksuvaihtoehdot ja maksuaika jopa 36 kuukautta. Eli ei tarvitse ostaa luotolla, vaan maksat vähän arvokkaammankin hankinnan kuukausimaksulla. Ja siellä on muuten nyt haukatut hinnat, eli älyttömän kovat tarjoukset käynnissä. Mene siis elisa.fi ja sieltä shoppaamaan, koska nyt saa halvalla. Kotimainen, nopea, laadukas ja Suomen suosituin seksikauppa kaalimato.com on yhteistyössä Mustassa listassa. Mainitsemisen arvosta on se, että kaalimato.com on kotimainen avainlippuverkkokauppa. Kaalimato.comia pyöritetään Suomesta ja myös tilaukset tulee silloin kotiin nopeasti, koska ne on varastoitu Suomessa. Myös asiakaspalvelua saa suomeksi, ja kun nyt ollaan puhuttu tästä Stick and Blowjob-päivästä, niin Kaalimato on laittanut tarjoukseen AirTurn masturbaattorin. Eli tsekkaa kaalimato.com Stick and Blowjob päivän kunniaksi. Ja hyvää Kaalimadossa on myös se, että Kaalimato toimittaa sun ostokset huomaamattomasti, eli ei tarvitse naapureiden tai postinjakajan tietää, että millainen Stick and Blowjob juhlakarnevaali sulla suljettujen ovien takana on. Eli ota haltuun kaalimato.com. Hei, ootko valmis paneutumaan viikon listan pariin? Todellakin, mä olen tosi valmis. Lounaslista siis. Oi maamme Suomi, muulle maailmalle Suomi on lakeus täynnä jäätynyttä metsää ja suotonttia, jonka hajanainen kansa, about 6 miljoonan suuruinen sellainen, sekä halveksi että kadehtii kaikissa ilmansuunnissa asuvia naapureitaan. Ongelmistaan Suomi syyttää Venäjää ja kehnoista valinnoista Ruotsia.
Suomessa on Euroopan tiukin alkoholilainsäädäntö, mutta toisaalta myös eniten juoppoja. Johtuuko sitten siitä, että meillä on myös rakkaassa kotimaassamme aivan helvetin kummallisia kilpailuja? Että jollain sitä nyt sitten pitää taittaa. Niin aloitetaan nyt ensimmäisenä tällaisesta kuin Sääskentapon MM-kisat. Mikä? Sääskentapon. Itikka. Joo. Eikö se ole sääski? Onhan se sääski. Joo. Minun mielestä tämä pitäisi olla ensinnäkin. Nimi on jo väärä. Itikan tappokilpailu. No mutta kato, kun tässä päästään just siihen, että kun tämä on siis mitelty viimeisen kerran vuonna 1999, jonka jälkeen jouduttiin sitten lopettamaan eettisistä syistä ja suurta yleisöä hyttysten listiminen ei kiinnostanut, eikä kisalle ollut helppo saada sponsoreita ja luonnonsuojelijatkaan ei sitten ollut hirveän innoissaan. No joo, mä ymmärrän, mutta kyllähän niitä kaikki tappaa edelleenkin. Niin tappaa, niin miksei kaikesta, kun kaikesta voi tehdä kilpailun? Niin, tai siis, että mä tiedän, että jokaisessa perheessä tätä kilpailua käydään, mutta sitä ei vaan niinku kerrota julkiseen niinku tietouteen. Jokainen vanhempi on sillä lailla, että jokaisesta tapetusta itikasta euro. Tiedätkö, kun sä saavut sinne mökille, niin toi on helvetisti siellä sisätiloissa, niin sitähän lapset alkaa tekee. Siellä läiskitään, tiedätkö, eurot vaan kiliseen pussiin. Kyllä, kyllä, mutta hei nyt sitä rahaa välttämättä siitä, että heille se on vaan. Mutta mä uskon, että tästä niinku perhepiirissä kilpaillaan joka tapauksessa, niin miksei tämä voisi olla koko kansan skaba? Niin, ja siis muistan ainakin omasta lapsuudestani, niin meillä ei saanut euroja tai markkoja siitä, että tappoi itikoita, mutta etanoista. Sai. Tämä on nyt tosi väärin sanoa varmasti tämä, mutta se on isäni on siis maksanut sentin jokaisesta kerätystä etanasta, kun oli näitä tällaisia kotiloita, oli tiedätkö siinä takapihan metsässä. Ja sitten kun ne valtas kaiken, niin hän siis, me kerättiin siellä lapset niitä etanoita kippoon ja yhdessä sai aina yhden sentin, ne piti muistaa laskea tarkasti. Ja sitten sen jälkeen niin isä sitten keitti kuumaa vettä ja kaata päälle. Tämä kuulostaa ihan barbaariselta. Siis mä ajattelin, että hän edes sanoo, että nämä pääsee sitten johonkin, tiedätkö, maatilalle asumaan ja kertoo kun kivan tarinan. Hei, meille sanottiin vaan, että te saatte tästä fyrkkaa, niin me oltiin vaan okei. Okay, let's go. Ihan sama. Toisaalta mun mielestä toi on ehkä, voisit miettiä, että kumpi on parempi. Itse on asunut kaivopuiston läheisyydessä Helsingissä lapsuuteni, niin me taas lähdettiin, oli mikä tahansa, tiedätkö, vappu tai uusvuosi tai ilotulituksen MM-kisat, niin meille annettiin taas katon noin niin kuin jätessäkin käteen ja me lähdettiin niitä kaljapulloja keräämään. Ihan siis sillain niin kuin 5-vuotiaana. Sitten sinne me lähdettiin akkelee, katoa jätessäkin täyteen ja sitten niistä sain rahat, että en mä tiedä kuinka eettisesti hyvää sekään ollut sitten. No sehän on niinku ilmastoteko, että ne kerätään tuolta pois ja sitten niistä saa rahat ja vielä vanhemmat ei edes joudu maksamaan siitä, vaan te niinku keräätte ne omat. Mutta onko se joku siis pääkaupunkiseudun oma juttu, koska muistan, että aina kun ollaan nuorempana, niin tultu viettämään vaikka kesälomaa Helsinkiin mummolaan. Niin silloin meillä oli aina se, että aina kun oltiin jossain, niin aina piti kaikki mahdolliset pullot. Ja mummohan rakasti sitä, että me tullaan niin kuin kaljahajusina sieltä silleen. Kato mummo, mitä kaikkea me löydettiin. Mutta se oli maailman siisteintä. Siis niin. Tehdään omaa fyrkkaa. No nimenomaan. Ja sitten kato, siinä oli niitä letkeitä aikuisia kertomassa jotain hauskoja tarinoita samalla, kun sä nakkelit niitä. Tarkoitat siellä letkeillä niin näitä, jotka on ensin hyödyntänyt sen pullon sisällä. Kyllä, kyllä. Ja sitten kato, kun oli tarpeeksi kiva niillä, niin nehän rupesi tyhjentää hirveän vauhdilla niitä pulloja, että sai kato itse lisää niitä. Joo, joo. Ja homma muuttuu entistä letkeämmäksi. Joo. Kyllä. Toi on upeeta. Mutta silti, okei, ehkä tää sun etanahommeli on nyt sit kuitenkin vähän pahempi. Niin miksi, mitä ne pahan etanat nyt sitten? Kato, kun nehän niinku syö kaiken ja jotenkin niinku siis kaikki kasvusto menee siinä. Ai joo. Ja sit onhan se tietysti myös ikävää leikata nurmikkoa, kun siellä koko ajan poksuu joku siellä välissä. Et en mä sit tiedä, niinku mikä niille on se paras. Mutta me myös järjestettiin uimakilpailuja niille etanille ja otettiin niitä lemmikeiksi. Niin, että aluksi te niinku viihdytätte niitä, pidätte niitä hyvänä ja sen jälkeen... Eikö ne oli kato eri etanat? Eliittietanat. Ne oli ne hyvät tyypit. Joo, sieltä valittiin. Joo. Tämä on Mara, tämä on kiva tyyppi. Joo, tämä on sirkka, tämä menee keitettäväksi. Sirkka, ihan hirveetä, joo. Ihan kauheeta. No, mutta se on toisaalta niin kuin naisen ja naispuolisten etanien niin. paikka. Etanien. Mitäs se tässä voi emäntänä tehdä elämälle? No niin, just näin. Tässä miesten ja miesetanoiden maailmassa. No hei, miten sitten ilmakitaransoito MM-kisat? Ootko osallistunut? En, ja se on suuri virhe. Mä olisin niin hyvä. Siis mä rakastan ilmakitaran soittamista. Ja. Jotenkin se tunne. Se, tiedätkö, mikä latautuu suhun, kun tulee hyvä biisi. Sä et oikein tiedä, että soiksin sillä hetkellä rummut, pieno vai kitara. Joo, sillä on ihan sama. Ei sillä ole mitään väliä, kun se niin kuin
luonnistuu aina niin kuin tähän malliin. Mutta musta tämä on niin kuin heittäytymisen upea muoto. Mm. Tiedätkö, nekin ihmiset, jotka ei ole ikinä ajatellut, että niitä kiinnostaisi joku, tiedätkö, teatterimaailma tai mikään ilmaisun muoto. Mutta sitten yhtäkkiä ne niin kuin heittäytyy tuonne soittaa ilmakitaraa. Heti kun niille vaan annetaan se ilmakitara ja mahdollisuus kyllä. siihen. Ja toki siihen tarvitaan aina myös se kravaatti, joka on tiedätkö, solmittu. Joo, 4 promillea, mutta kyllä. Ja nyt on vaan sivutuote. Kyllä. Mm. Mutta musta on upea laji. Musta on niin hurmaava. Mm. Mieti, sä voit kokea olevas rockistara. Ihan sama. Mulle on sanottu jo ala-asteella, että mun sormet, näillä sormilla ei voi olla kitaransoittaja. Häh? Joo, kuulemma siis. Onko liian lyhyet? Ei, vaan liian löpsyt. Anteeksi? Onko ne sitten pianonsoittajan sormet? Ei, kun siihenkään kuulemma liian löpsyt. Kun siis nivelet kuulemma lörpsyy liikaa, niin sitten kun yritti laittaa yhden kielen päälle sormen, niin se lörpsähti sillä niin kuin kahden kielen päälle. Niin siis et niin pystynyt käytännössä en painamaan? En pystynyt yhtä vaan. Niin toi sitten, on pieni miinus. Niin sitten silloin jo tuhottiin kaikki unelmat kitaristin urasta. Mutta miksei ala-asteella jo kerrottu, että sulla on aina tämä ilmakitaravaihtoehto? Niin. Että mieti, miten paljon kokonaisempi ihminen. Mä olisin tälläkin hetkellä, kun mä olisin jo silloin ymmärtänyt sen, että aina on toinen vaihtoehto. Niin, ja siis jos mietitään niin kuin vanhemmillahan se on, kun lapset haluaa teetkö harrastaa jotain jääkiekkoa tai just jotain käydä bänditreeneistä tai muuta, niin sehän on siis kallista. Joo, koska sitten se tulee kotiin ja on silleen, äiti, mä haluan sähkökitaran ja vahvistimen. Niin, ja sitten se on ihan kusessa sen kanssa, että pitäisi tukea ja ei pysty ja muuta, niin sitten kun on ilmakitara. Ei paljon maksa. Ei voi sanoa, että tiedätkö, tämä on maksanut 10 000 tämä vehi, että pidä sitten hyvää huolta tästä. Voitko se ottaa tämän vastaan, kun tämä on painanut? Anteeksi. Joo. Kiitos. Mä en tiedä, että mä saan koskea näin kalliiseen laitteeseen. Joo. Mutta siis tästä tulikin mieleeni, että itsekin kun äitisihminen olen, niin ehkä alan niin kuin tätä kaupittelemaan himassa. Joo. Plus kilpailu on vielä aika pientä. Huomaatko, kun mä pidän tätä kitaraa jotenkin tosi jännittyneestä, kun tämä on niin kallis. Me en ole ihan varmaan enää, että onko siinä vauva vai kitara tuossa kädessä. Mä lasken tämän nyt. Mä luulen, että se on paras. Laske vaan. Mutta kiitos. Tavallaan vähän oikein. Tuosta. Kiitos. Niin tavallaan kun miettii, niin kilpailukaan ei ole niin suurta. Mm. Kun mieti, kuinka monta kitaristiksi haluavaa tuolla on, mutta kuinka monta ilmakitaristiksi haluavaa on. Jep. Että tässä olisi niin kuin mahdollisuus isolle urapolulle myöskin. Järjestääkö näitä maailmalla vai onko tämä vaan Suomen game? Nyt on tosi hyvä kysymys. Koska kyllähän sittenhän tämä voitaisiin niinku viedä kato maailmalle, niin sitten meistä voisi tulla tiedätkö niinku maailman parhaita tosi helposti. Mm. No mutta kai nyt, jos niinku täällä on järjestetty MM-kilpailuja, nehän on kuitenkin maailman mestaruuskabat, niin voisi kuvitella, että niitä ei sitten niinku muualla. Ainakaan niitä MM. Mutta siis, sittenhän se tarkoittaa, että muualtakin maailmasta niihin osallistuu. No se saattaa se saattaa sitten olla vähän tota toinen seikka. Tai jotenkin tämähän nyt on vasta niin suomalaista, että meillä on MM-kisat, mutta sinne ei osallistu ketään muuta kuin suomalaisia. Niin. Sitten me ollaan vaan niin kuin automaattiolla maailmanmestareita, kun kukaan muu ei olisi tajunnut tällaista. Toi ainut, miten suomalaiset voi tulla maailmanmestareita. Ehkä se on just se. Niin, me ollaan vaan nähty tämä. Kyllä. Markkinarako. Mutta haluaisin sitten myöskin muistaa sen, että missä ilmarumpalit, missä basistit, missä pianistit. Minä haluaisin olla ilmalaulaja, koska mä oon aina unelmoinut siitä, että mä saisin tehdä tietysti kaikkiin niitä käsiliikkeitä. Joo. Ja mageit juttuja ja kuljetuksia ääneni Joo. kanssa. Yes. Mä Joo. haluaisin sen jotenkin niinku kokea yleisön edes, joka Joo. hurraisi. Joo. Siihen ei oikein meriittei täällä mun niinku, upealla lauluäänelläni, niin eikö voitaisi saada tähänkin Joo, ilmalaulu? Siis, mutta tohon on olemassa tämä niinku lipsynkkaus. Battlet. Niin, ehkä mun pitäisi sitä. Sehän on niinku, niin, koska itse on kans miettinyt, että sehän voisi olla hauska. Mutta ennemmin haluaisin tällaisen niinku kokonaisen ilmabändin. Sille teetkö, että joku paiskii siellä rumpuja, joku vetää bassoa, joku vetää skebaa, sit joku teetkö laulaa, koska nimenomaan toi on siis, meillä on sama, me jaetaan yhteinen haave. Tosta, että haluaisi olla se rockistara sen lavalla ja vetää kuin viimeistä päivää, koska musta tuntuu, että se kyllä onnistuisi, mutta sitten just nimenomaan niin kuin omalla lauluäänellä, niin sillä ei kyllä niin kuin areenoita vedetä. Koska mä en tiedä kans, onko tämä niin kuin kusipäistä sanoa, mutta mä tiedän, että mä olisin ihan helvetin hyvä Joo. niin kuin siinä starailussa. Joo. Tiedätkö, mä olisin niin kuin todella, mä antaisin kaikkeni siellä lavalla ja musta se olisi siisteintä ikinä. Mutta joku vaan onhan näitä, mikä Milli Vanilli, ketkä näitä biisejä pyöritti. Mutta eikö ollut aikoinaan näitä bändejä? Että eihän ne ollut yhtään ne henkilöt, ketkä siellä lavalla oli. Että sehän oli aivan
Siis jotkut on käynyt vetämässä niinku muitten. Siis starat veti tuolla sillä tavalla. No ootko sä kattonut ikinä sen Frendejä? Joo. Niin siinähän kävi tämä Phoebe. Joo. Hänellähän oli vähän omalaatuinen tämä lauluääni ja tämä muusikon tyylinsä. Mutta hän on kuitenkin tehnyt aikamme suurimman hitin, esimerkiksi Smelly Cat. Kyllä vain. Joo. Ja sitten kun Smelly Cat haluttiinkin yhtäkkiä levyttää, se haluttiin Joo. ostaa ja se haluttiin musavideoida, niin siinähän esiintyi Phoebe, ja kun kaverit näkee, muut friendit näkee sen musavideon ekan kerran, niin hehän on heti sillä, että oho, tämähän ei kuulosta Phoebeltä. Hän ei ehkä itse tajunnut sitä, että toihan en ole minä, mutta hekin olivat vaan palkanneet siihen, tiedätkö, jonkun hyvän laulajan. Joo. Niin tiedätkö, mehän voidaan rupea tätä artistikulissia pikkuhirjaa, perustetaan Instagram, bändille nimi, kaikki. Mitä väliä, vaikka se ei olla me, ketkä siinä niin kuin ollaan äänessä. Okei, eli siis me ollaan nyt kehitelty se, että mitä me halutaan lähteä nyt edistämään. Niin se Kyllä. on se, että me ollaan molemmat siinä niinku keulakuvahahmoja. Joo. Se on ihan sama, mitä siellä tapahtuu muuten siellä taustalla. Ja sitten kunhan vaan joku, joka osaa kunnolla laulaa, niin hän voisi niinku tehdä sen. Yes, olisiko kun meille tämmöinen sopivat. Niinku nylon beat-henkinen duettomeininki? Joo. Okei, pidän tästä. Tosi hyvä. Joo. Nyt vaan sitten joku näsevä nimi. Ja maailman... Mulle tulee just ihan hirveästi asioita mieleen. Joo. Kyllä mä keksin tämän hyvän nimen. Jäädä miettimään tota. No miten sitten tota Pierun MM-kisat? Utajärvellä on järjestetty Pierimisen MM-kilpailut, jotka on ollut siis alusta lähtien lajissaan kaikkien aikojen ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailut yllättäen. Ja tietenkin tapahtuma järjestettiin Suomessa. Ja tapahtuman on sitten ollut järjestämässä Seppo Kinnunen, joka kertoi tuolle medialle, että pierukieli on kansainvälinen kieli, jota ymmärtävät kaikki. Ja säännöt on siis yksinkertaisesti kisaaja oli suorituksen aikana 30 minuuttia ja hänen tuli sitten turauttaa pierunsa mikrofonille ja desibelimittarilla varustettuun putkeen ja siinä sitten mitataan, että kellä tulee se kaikista kovin. Ja olen kuullut, että siis siellä on ollut semmoisia suorituksia. Että siellä on siis niinku, että kahdella ei ole vaikka tullut yhtään mitään, ja sitten yhdellä on tullut semmoinen ihan pieni ja sitten hän on voittanut. Niin, toihan on tosi paineinen tilanne. Mm. Toihan on tosi hankala hetki. Siis kaunis ajatus mun mielestä tältä Sepiltä, että Sepi on sitä mieltä, että tämä on niinku, kyllä niinku maailmanlaajuinen kieli. Ja. Mä en ole saanut ikinä ajatella näin. Mm. Että sehän, että jos ei ole enää mitään muuta siellä reissun päällä, mitä niin kuin muille antaa. Tuntuu, että kukaan ei ymmärrä minua. Niin turauta, röötti, niin kyllä jo alkaa ymmärtää. Mut se voi olla myös kaunis ajatus. Luotaansa työntävä. En mä tiedä, joissain maissa röyhtästää. Niin, no totta. Kun kiitetään ruuasta. Mutta no, mä tavallaan dikkailen kaikesta niin kuin näistä, niin kuin mulle tosi niin kuin... Tosi epäturvallinen olo tälle. Niin mä tiedän, mutta siis kun mulle niin kuin... No meillä käydään kotona ovi auki esim. Vessassa. Joo. On käyty silloin kun mä olen lapsi ja edelleen käydään ja niin kuin tämmöiset asiat on tosi avoimia. Joo. Musta se on niin kuin tosi vieras ajatus, että lukittaudutaan sinne jotenkin piiloon, niin kuin vessameininkeihin. Joo. Niin sit jotenkin en mä tiedä, musta toikin on ihanaa, että tässähän normalisoidaan tabuja ja tuodaan niin kuin... Tähän maailmaan näitä juttuja. Jokainen pieree. Kyllähän me se tiedetään. Mut siis okei, meidän pitää nyt vähän kelata taaksepäin. Ja siis... Toi, että et se, niinku et tykkää siitä, että laitetaan ovilukkoa ja mennään sinne omaan tilaan. Sehän on siis ihana hetki, kun saa hetken aikaa olla yksinään. Ei, kun sekin on, niinku, se on niinku yhteinen, siis se on tavallinen juttu. Se, mun mielestä, mä en siis ymmärrä tätä vessameininkiä. Siis elokuvahetket on yhteisiä tai ruokahetket on yhteisiä. Mutta saattaa olla vaikka joku hyvä dialogi käynnissä, niin se, että mä tappaisin sen dialogin laittamalla oven kiinni. Niin musta se olisi jotenkin ihan hirveä tilanne. Musta se on ihanaa, että se dialogi voi jatkua. Jotenkin niin kuin normalisoidaan se vessakulttuuri. Eikö siis tää on se syy, miksi se oot tuolla tekemässä radiota? Koska sä rakastat niin paljon puhumista, että sä et halua keskeyttää sitä edes siksi aikaa. Musta se, mut jos on hyvä meininki. Niin. Ja muutenkin musta se on vaan ahdistavaa. Jotenkin niin kuin avoimuus kunniaan. Avoimuus tietyssä mielessä tosi kiva, mutta... Mutta siis voin sanoa, että olen elänyt niin kuin sellaistakin maailmaa, kun olen yrittänyt hirveästi piilotella niin kuin vessakulttuuria. Ja sitten se on saanut taas niin lukkoon, tiedätkö itseni, että olen muun muassa ollut kuukauden lukossa, jos tiedät mitä tarkoitan. Tiedän, mutta en tykkää kuulemastani. Toihan niin, ei ole terveellistä. Niin sen takia mä oon päättänyt kääntää sen voimavaraksi, eli rohkeudeksi
jolloin mun mielestä tämäkin on hyvä. Jos nämä ihmiset kokevat, että he saavat tästä jotain, niin eikö tämä ole mahtava harrastus? Siis hyvä heille, mutta itse en kyllä menisi niinku lähellekään. Mä haluaisin nähdä niin sut tuolla yleisössä, tämän skaban yleisössä. Toi olisi niin ahdistavaa. Mulla ei niinku pieremistä vastaan yhtään mitään. Mutta jotenkin se, että siitä tehdään tosi iso juttu. Tai meidän on siis niinku pieruhuumorin ystävä. Niin, eikö lähde pierupussit ja muut? Ei ne kyllä, ei, niinku ei mitenkään. Lähe. Kun mun mielestä siinä ei ole niinku lähtökohtaisesti mitään hauskaa. Onhan silleen. Se nyt kelaa, kun törähtää jossain jumpas pieru. Mieti nyt, kun siis sun edes venyttää. Siis sano mulle nyt, että jos sä menet ryhmäliikuntatunnille ja siinä on joku, tiedät, semmoinen vähän joogan tyylinen osuus, missä venytetään. Ja sillä pöksähtää pepusta. Turaus sillä sun edessä olevan. Niin eikä sun, et sä repee. Etkö muka rupee nauraa? Ei kun siis minun ahdistaa sen toisen ihmisen puolesta, koska minä aina ajattelen, että okei, että hän varmasti hävettää. Varsinkin jos siitä on kuulunut ääni, eikä se ole ollut tämmöinen hiljainen hiihtäjä. Niin minun alkaa niinku hävettää hänen puolestansa ja sitten minä yritän olla niinku mitään ei olisi tapahtunutkaan. Mutta onhan se nyt ihan hirveetä, että siis joku oikeasti alkaa siis polkea paskaa jossain ryhmäliikuntatunnilla. Niin sehän kun se viet muilta hapen. No mut kun hänen ilma tiedät, se puhdistuu. Hänhän on saanut siitä jotain hyvää itselleen, kun hän pystyy päästämään paha pois. Joo, mut se paha tulee sit muitten kasvoille. Okei, me ollaan tässä hyvin eri me mieltä. Me ollaan tosi eri mieltä me tästä. Ollaan. Joo, meidän pitää varmaan käydä vielä huomenna tästä joku pieni keskustelu. Pierrot kunniaa. Pidättäkää. No miten sitten hankikusemisen MM-kisat? Tammikuussa 2019. Ensimmäisen kerran järjestetty tapahtuma sai kansainvälistäkin huomiota, ja miksei tietysti olisi saanutkaan. Ei aivan jokaisessa maailman kolkassa pääse piirtämään pissallaan kuvioita hankeen. Ja tämän niin kuin tapahtuma-idean isä, kaarnalainen Teuvo Tuovinen, kertoi idean muuttuneen todeksi, kun yhtäkkiä hanki kusemisen MM-skabat Facebookin. Tällä tapahtumasivulla oli lähes 17 000 kiinnostunutta. Wow! Joo. Tepa on pistänyt pikkuseisot bileet pystyyn. Musta toi on siistiä, että jengi, siis suomalainen jengi on tätä. He innostuvat. Niin. Tämäkin on ehkä ollut semmoinen niin kuin kavereiden kanssa aikaisemmin, tiedätkö, naureskeltu juttu. Sä oot kirjoitettu sun nimetoon hankkeen. Sulle ei riittänyt. Haluan kuulla heti, onko naiset saanut osallistua? Ei kun minun kiinnostaa ihan täsmälleen sama. Pitääkö tässä nyt sittenkin suuttua? Niin. Pitääkö olla Tepalle vihane? Niin, ja sitten pitääkö naisella olla joku lisäosa vai saako kyykyssä. Ihan niinku, niin kuin, että onko sitten vaan pienempi piirustus, mutta enemmän vaikka niinku tarkempia kohtia, niinku yksityiskohtia. Aurinko tai kukka pois, tiedätkö? Siellä heti tekemään tuossa. Tuosta tulisi se ympyrästä, tuosta tulisi ne. Kato tuosta. Tonne. Yes. Oletko kato, ikinä kokeillut? Oletko oikeasti tehnyt? Nyt täytyy kyllä sanoa, että en oo. En mäkään. Että kyllä on suuri luontoon kusemisen ystävä. Mutta hankeen piirtäminen. Niin, en ole kyllä en ole lähtenyt siihen niinku piirtomeininkiin. Okei, mä haluan nyt vaan olla lähtökohtaisesti jostain sitä mieltä, että en pidä. Niin tämä, koska tässä ei nyt kerrottu, ketkä saa osallistua ja millä meriteillä. Niin, no mä oon ehkä vähän samaa mieltä, että et jos naisetkin on saanut osallistua, niin sitten hyvä, mutta jos ei, niin sitten huono. Samaa mieltä. Joo. Koska pitää saada naistenkin piirrellä. Sinne niin aurinkoja. Tai jotain hankee. Muuta, jos haluaa. Tai jos joku nyt osaa vaikka jonkun tiedät, että sä Pisan kaltevaran tornin, niin antaa mennä. Niin. No kyllä, siis ihan varmasti joku. Tai mieti sitten, jos otettaisiin niinku skabaa siitä, että kuka pystyy pisimpään. Niin musta tuntuu, että naiset voisi olla siinä, niinku, koska se tulee ehkä tasaisempi ja siinä tapauksessa myös pidempi viiva, koska se ei niinku vedä tiedätkö mutkia sinne, mutta jos sä juokset. Sitten toisaalta iäkkäämpi mies voi voittaa tässä. Kato, kun se osaa niinku tirps ja sitten se osaa pidättää tirps ja se pystyy tavallaan niinku jatkaa vaikka yön läpi tätä tirpsauttelua. Mutta toi niin pidätys, luulen, niin se ei taida kyllä kuulua. Ai niin se ei sovi siihen, totta. Mutta jos se on niinku katkoviiva. Niin, no totta, no, mutta se on sitten vaan niinku, mikä hyväksytään. Totta. Että onko se, että siinä vaiheessa, kun eka viiva katkee, niin sitten se on, siitä lähtee mittaus. Niin sitähän ne on kyllä kusessa kirjaimellisesti. Mä en nyt puutu tähän, koska mulla ei ole sääntöjä edessä. Joo. No meidän täytyy vielä ehkä vähän perehtyä tähän lajiin. Halo? Moro! Onko siellä Nikke Elisalta? No joo, kato. Moro! Syöt siihen jotain? Joo. Mulla oli just tässä omenasuussa ja haukkasin siitä. Okei. Ja tuli muuten mieleen, että Elisalla haukatut hinnat. No joo, me mainitsinkin siitä, että kovia tarjouksia on. No just niin. Nyt siis Elisan verkkokauppaan. Siellä nimittäin haukatut hinnat ja elektroniikkaa huippuhalvalla niin kauan kuin riittää. Eli ei riitä kauaa.
Miten olis, Karoliina? Pistetäänkö tilaukseen Bluetooth-kaiutinta, vastamelukuuloketta, telkkaria, älykelloa, soundbaaria tai vaikka sun Pleikka Vitoseen uutta ohjainta? Niin siis nämä kaikki löytyy Elisan verkkokaupasta. Me puhuinkin tuosta aiemmin. Niinpä niin, mutta joo. Koska Elisan verkkokaupasta löytyy melkein mitä vaan ja sieltä saa todella joustavat maksuvaihtoehdot ja maksuaika on jopa 36 kuukautta. Eli ei tarvitse ostaa luotolla, vaan maksat vähän arvokkaammankin hankinnan kuukausimaksulla ja varsinkin nyt on tärkeää mennä sinne, kun on haukatut hinnat. Syöt siis siellä taas. No se oli vain mainos, mutta siis haukatut hinnat Elisalla. Palataan, Karoliina. Tuossa kaverissa on kyllä niin kuin omanlainen charminsa. No mut nyt takas listojen pariin. Listojen lista. No listojen listalta meillä löytyy harvinaisia sairauksia. Oot se tytti ollut pahemmin sairas? Voi kuule. Mä oon joskus sanonut, että mä oon niinku tiedät semmonen, tiedät sä sekundaerä. Okei. Niin kuin, että koko ajan joku vähän pieles. Joo, joo. Ensinnäkin on tiedä, että on kaikki moro, mulla on lukihäiriöt ja on kaikki nää. Ja sit jos mennään niin kuin suolistoanatomiaa, niin kuuntelepa tätä. Laktooston gluteeniton kasvis. Eikö toi on surullinen? Ja nämä kaikki on sen takia, että kun mikään ei niin kuin toimi tonne kehoon. Että on niinku vaillinaista. Niin tää on niinku semmoista kokoaikaissairastelu. Tämän lisäksi syön ympäri vuoden allergialääkettä, koska olenhan myös allerginen niinku vittu joka ikiselle pölypallolle. Ja. Niin jos nämä lasketaan, niin on ollut aika sairas aina. Ja siis päästähän sieltä pipi joka tapauksessa. Mutta se voi kantaa ylpeydellä. Joo. No mutta mitä tuumisit, että mitä lääkärit sanoisivat, jos ei niinku marssisi sinne vastaanotolle iho ihan veressä ja sanoisit, että sä oot allerginen vedelle? Olisin ehkä dramaattisen kuuloinen ja he kysyisivät, mistäs nyt pitäisi saikkua säähä. Niin. Että en uskoisi, että he luottaisivat minuun. Niin. Että ehkä olisin yrittänyt jotain extreme itseni polttotemppua. Joo, mutta sitten vaan kääntäisit se voitoksi. Kyllä, että vesi, se minut poltti. Tai sitten mä rupesin miettimään jotain Raamatun kirjaa, että onko siellä ollut joku vesisokaisi ihmisen, mutta siellä käveltiin, vedenpää. Vähän tylsä. Oh. Niin kuin tohon verrattuna. Mutta siis onko tää nyt oikeasti joku? Moi, mä oon allerginen verelle. Siis on. Tämmöisiä on ja on myös sähköallergikkoja. Jotka on allergisia niin, sähkölle, ei pysty esimerkiksi, niin kuin, sehän olisi ihan kusessa tässä. Mieti. Täällä on, tiedätkö, on polttimoa ja on valoa ja kameraa ja löytyy puhelinta ja läppäriä ja kaikkea muuta, niin sehän olisi siis tämän jälkeen niin kuin varmaan kutisis. Mutta missä he nyt sitä asuu? Mowglin lailla jossain metsässä? No kun ei kato, kukaan ole kuullut heistä, kun ei he voi ottaa yhteyttä millään. Totta, niin. Siellä ne on. Niin. Jos voi ei, toivottavasti niillä on kaikki hyviä. Toivotaan, just nimenomaan, koska he on niin kuin yhteiskuntana, yhdyskuntana, elää tuolla jossain kaikki. Hei me sähköttävät. Sano sinäkin ei sähköllä. No mutta hei, puuhaileeko sinunkin toinen kätesi ikinä omiaan? Vieraan käden oireyhtymä voi olla seurausta halvauksesta, kasvaimesta tai liittyä hermoston rappeumasairauksiin, kuten Parkinsonin tautiin. Oireyhtymän ajatellaan johtuvan siitä, että yhteys eri aivojen osien välillä on syystä tai toisesta katkennut. Esimerkiksi 65-vuotiaan New Jerseyläisen Karen Byrnen epilepsialeikkaus vasemman ja oikean aivopuoliskon yhdistävään aivokurkiaiseen sai reilut 30 vuotta sitten aikaan sen, että toinen käsi rupesi tekemään mitä lystää. Ja mieti siis, kun sehän voit laittaa ton piikkiin paljon asioita, että minä en olisi halunnut varastaa. Mm. Mutta kun tuo on minun vasen käsi. Se sen teki. Mm. Mutta sitten pitää koko ajan vaan lääkärin todistusta mukana. Niin. Eihän siinä sitten auta, kun näyttää sitten siellä vartioille, että tämmöinen minulla on. Mutta en tiedä, aika hurja. Tuossa joutuu vähän miettimään, että mihin lähtee ja kenen kanssa lähtee. Mutta jos on niin kuin vasen käsi, niin sitten täytyy vaan niinku aina myös plaserata itsensä niin, että sillä puolella ei ole mitään. Ei pata sen kummempaa. Mieti, miltä, sit kun siltä viedään tavallaan niinku ihmisoikeus. Niin. Ja sitten, kenen käsi se sitten on? Niin, hänellä on oma persoonallisuus. Ehkä se ei ole kenenkään, vaan se on oma, tiedätkö, valtakuntansa. No mutta sitten silläkin kyllä pitäisi olla ajokortti, jos meinaa esimerkiksi liikenteessä mennä. No vähän varmaan aikoo mennä vasenta kaistaa, jos mä menen oikeata kaistaa, niin on sinänsä vähän turvaton tunne. Mutta tämä kuulostaa
semmoiselta niinku kiusalliselta monella tapaa. Joo. Mieti sitten esimerkiksi, kun tuossa tämän New Jerseyläisen tilanteessa, niin on ollut semmoinen, että kun hänen oikea kätensä on niinku napittanut ensin paidan kiinni, niin sitten vasen on alkanut availemaan. Hei, eli se kettuilee vielä tollain. Mieti. Osoittaa hei, omaa törkeetä. Mieltänsä. Niin, ja mieti jotain, että kaadanpa mehua, heitänpä helvettiin se. Tuosta lähti. Ja mieti, kun se yrittää mennä johonkin treffeille ja sitten se oikealla kädellä yrittää jotain kiva tehdä, niin sit vasen toinen käsi menee housuihin suoraan. Niin, tosi kiva. Kiitos. Eikö se on kato vaan tämä, minkä ei mene läpi? Ei varmasti mene läpi. Minun pelottaa, että me istutetaan tämmöisiä ideoita muille ihmisille. Tai mun vasen käsi alkoi tuntua jotenkin tosi oudolta. Mä vähän niin kuin... Anteeksi, se on ehkä minun käsi. Niin. Mitä sä olet aina halunnut tehdä? Se varmaan jää vielä nähtäväksi. No niin, hyvä. No miten sitten naurutauti? Papua Uudessa Guineassa elää tämmöinen foreheimo, johon länsimaalaiset tutkijat tutustuivat ensimmäisen kerran vasta 1950-luvulla. Ja selvisi, että reilun 10 000 asukkaan heimossa kuoli vuosittain satoja lapsia ja nuoria naisia täysin selittämättömällä tavalla. Ja paikalliset kutsuivat tautia kuruksi, joka perustuu forenkieliseen sanaan kuria, ja se on niin kuin suomeksi vavista. Ja vapinan lisäksi oireita olivat hallitsemattomat rajojen liikkeet ja lopulta liikunta- ja pidätyskyvyn menetys. Kuru myös vaikutti arvaamattomasti tunne-elämään, ja sairastuneet olivatkin usein masentuneita, mutta saattoivat täysin yllättäen puhjeta nauramaan. Okei. Eli siis nauruun voi myös kuolla. Näin se varmaan on, ja näinhän aina sanotaan, mutta mä haluaisin niinku kuulla sen naurun. Että onko se ollut niinku... Herra Jumala, mä meinasin just kuolla nauruun. Mä meinasin just kusta alle. Herra Jumala. Jos se nauru on ollut äskeisen naurun kaltaista, niin sehän on ollut siis niinku paniikkinaurua. Että se ei ole tietysti ollut onnellisen ihmisen naurua. Ei todellakaan. Vaan se ei. On nimenomaan ollut sellaista, niinku, että nyt muuten lähetään. Ihan hirveetä, herra Jumala. Mä oon vähän jännittyneessä tilanteessa. Mun vasen käsen alkoi myös menee tonne. Joo, siis mun vasen lantio, huom, kun mulla on monta lantiota. Niin hän poistui paikalta. Joo, on lähdössä. Hän poistui paikalta. On menossa ovea kohti näemme tällä hetkellä. Joo, nähä. Ei mitään, hei. Nähä. Mutta siis tavallaan ihanaahan olisi, että pystyisi vaan naureskella menemään. Tiedät sä, vaikka siinä oli kuinka masentuneena ja mitä kaikkea siinä oli, jengi on delaamas, niin sit sä vaan naurat. Mutta tostahan niin, joo. Tai tavallaan, että toihan on niinku positiivisimman ihmisen... Ja oliko se näin, että vaan naiset ja lapset? Homma selvisi niin, että tajuttiin, että monissa alueen kylissä oli tapana kunnioittaa vainajia siten, että heille rakkaat ihmiset paistoivat ja söivät ruumiit ja vapauttivat näin sitten heidän henkensä. Ja miehet söivät sitten muun muassa lihaksia ja naiset aivoja, joista he silloin tällöin sääntöjen vastaisesti antoivat lapsillekin pieniä makuupaloja. Ja vuosien tutkimusten jälkeen tiedettiin varmaksi, että tauti levisi sairastuneen aivoissa runsaana esiintyvän uudenlaisen patogeenin prionin välityksellä. Ja kuolemantapauksista päästiin eroon sitten, kun heimossa luovuttiin kannibalismista. Hei hyi, siis ei naurata enää yhtä. Niin. Jäi naurut nyt lyhyen. Mutta siis hullun lehmän tauti, eikö se tapahtunut kans sillä lailla, että tiedät sä, lehmä vetää vähän lehmää. Niin. Nauruskelikohan nekin sit siinä? Niin. Kun tuossa tulee niinku hullun lehmän tauti, mun mielestä kuulostaa paljon enemmän niinku tältä taudin kuvalta. Niin kato, siinäkin on ihan hullusti kippurassa, kato lehmän nauru. No me ei vaan tiedetä, miltä lehmän nauru kuulostaa. Eikö just näin? Tuolta apauttia rallaa. Mä olisin pettynyt tässä vaiheessa, jos ei oltaisi kuultu, että miltä lehmän nauru kuulostaa. Mutta aika samaahan noi on. Mut siis, okei, eli se aiheuttaa myös jotain naurua, se toisen ihmisen syöminen. Joo. Mä vaan menin jotenkin tosi syvään maailmaan. Nyt rupesin miettimään kaikkia näitä ihan hirveitä dokkareita ja muita, mitä mä olen tässä elämäni varrella nähnyt. Mm. Ja tavallaan, että miksi ihminen jatkaa toisen ihmisen syömistä. Joo. Niin kai sieltä on sit joku geeni tullut mukana. Miten niinku tossa ei ole hiffattu sitä, että jokuhan tässä nyt on, että tää vaan niinku jatkuu ja jatkuu, vai ollaanko vaan oltu silleen, no ei, meillä on kivaa. Et ollaanhan niin. Me kaikki masentuneita, mutta on meillä kivaakin. Tai ei meillä ole, mutta se kuulostaa siltä. Niin, tai jotenkin ajateltu, että jumalauta, me ollaan kuitenkin onnellinen, tietsä, heimo. Niin. Että vaikka meillä on kuinka paskaa, niin silti me vaan nauretaan. Joo. Vähän niinku, tietsä, suomalainen sisu. Että ihan sama, niin. Saatana, sulla on pää kainalos, mutta sieltä vaan kato myö noustaa. Joo. Ja siis rupesin miettimään, että tämähän kuulostaa myös niinku ihan perinteiseltä joltain vaikka aamuradio-ohjelmalta.
Et tiedätkö, ihan masentuneita tyyppejä, mutta silti kuitenkin nauretaan. Kyllä. Ihan kuin olisi hauskaa. Ja nauretaan vähän tämmöisille kauheille jutuille. Ja niin, just näin. Ihan paskaa sakkia koko kyllä. Joo, niin on. Kaikki helvetti. No onko sulla jotain lempiruokaa? Voi kuule, ruoka. Se on ihani asia maailmassa. Jos pitäisi kauhean vaikea sanoa yksi, vohvelit on tosi kivoja. Joo. Myös kunhan ne on kasvisgluteeniton laktoosta. Yes, tämä. Joo. Eli niitä ei ole ikinä missään tarjolla. Joo. Eli siis, niitä ei käytännössä siis ole olemassa. Ei, ja joo. Ihan mihin vaan mä menen niinku vieraaksi vaikka juhliin, niin mä olen se, jota kaikki vihaavat. Mieti, kun siellä on se oma, no tuolla on toi tytin tarjoilut. Joo. Mutta siis rakastan kaikkea ruokaa. Ruoka on lempiruokani. Okei, toi on ihan kiva vastaus. Miten kuuluuko tähän kaikkeen ruokaan, niin vaikka pikkukivet? No mä oon itse asiassa kerran maistanut niitä, koska päiväkodissa nimeltä päiväkodissa mun ystäväni, en kerro hänen nimeä nyt, mutta hän kertoi, että heillä kotona syödään pikkukiviä. Ja hän myöhemmin sitten kertoi mulle myös, että outo he syövät flex, okay. Myös siis kanasta kaiken niin kuin luuta myöten. Ja mä ajattelin, että okei, noilla on vaan tommonen kulttuuri kotona. Ja naurettiinko heillä paljon kotona? Totta muuten, heillä oli tosi iloinen meininki. Niin. Tätäpä pitää miettiä vähän syvällisemmin, mutta hänestä intoutuneena kerran päätin kokeilla pikkukiviä. Ja sit mä vaan ihmettelin sitä, kun eihän niitä pysty puremaan. Kun eihän sitä niinku, sehän homma ei pelitä, että ne pitää niinku sit nielasta niinku kokonaisena. Niin mä vaan mietin, että miten ne niinku syö niitä kotona, että kuinka paljon niitä syödään. Että vedetäänkö niitä niinku lautasellinen, kun mä olin sen kahden pikkukiven jälkeen sillä, että ei tää homma niinku toimi. Mä voin olla täys, mulle ei tarvii enää, kiitos. Mua on jotenkin vatsa kauhean painavan tuntunut. Joo. Kaksi kiveä kiitos riitti mulle. No kai nyt, kun ei lähde sieltä mihinkään eteenpäin. Ja nyt ratkes kaikki. Että minkä takia mulla on nämä kaikki ruokaongelmat. Ne kivet on vieläkin siellä. Mikä tämä olikin joku terapiaistunto, missä joo, mulle löydetään. Joo, kato, sä oot ihan turhaan käynyt lääkärissä. Sehän se niin. Oli. Olisit tullut tänne aikaisemmin. Mutta mitenköhän siellä mun ystävän perheessä sit voidaan? Ei, no ei varmaan hirveän hyvin, jos miettii, että minkälaista sulla on kahden pikkukiven jälkeen. Niin jos on siellä ollut niin. Ihan viikoittainen ruokavali. Näin mulle kerrottiin. Joo, sinua on tietkö huijattu. No nyt mä alan sen hahmottamaan, että näin se taisi olla. Joo. Vai onko sulla siellä listassa, että joku muukin tekee näin? No joku muukin saattaa tehdä, nimittäin on siis olemassa tällainen syömishäiriö, jonka nimi on siis pika, johon sairastuvat useimmiten lapset ja raskaana olevat naiset. Ja se on saanut nimensä harakan tieteellisen nimen pika mukaan. Toi on myös siis, joo, toi on itse asiassa myös Pokemonistakin tuttu, koska kyseiset linnut syövät kaikkea, mitä niiden eteen sattuu. Ja pikaan sairastuneet henkilöt siis ahmii ja himoitsee kaikkea muuta kuin ruokaa. Joskus mieliteon kohde on suhteellisen harmiton, jää tai vaikka raakaperuna, mutta sitten taas joskus syöminen voi olla jopa hengenvaarallista myrkytyksen, tukehtumisen tai patogeeni aiheuttaman tulehduksen takia. Ja tuosta niinku aiheuttajista ei olla ihan varmoja, että mistä se oikein tulee. Mutta nythän sä kuvailit joka ikisen lapsen, mikä maapallon päällä on. Hehän haluavat laittaa suuhun kaiken. Niin. Hehän haluavat syödä kaiken. Eli onko jokaisella lapsella tämä Pikachu oireyhtymä? No se voi olla, ja sitten mietin myös tätä, että kun on kerran niinku raskaana olevat naiset, niin sitten tiedätkö, kun joku se sanoo silleen... Se lapsi, sikiö sieltä sisältäpäin jo havittelee sitä kaikkea. Niin, ja sitten tiedätkö, kun ihmiset sanoo näistä, että on raskaushimoja, niin mieti, kun se nakertossa jotain niinku tuolin kulmaa, ja sitten joku on silleen, että mitä se teet, ei kun ihan hirveä siis raskaushimo ollut näihin tällaisiin niinku sohvatyynyihin. Ei sille minkä maha. Niin. Ne vaan tulee. Mutta jotenkin mä niinku ottaisin tän nyt sillä näkökannalla, että tämä liittyy niihin lapsiin jotenkin isosti, koska siinä raskaana olevassakin on sisällä se lapsi. Joo. Ja lapsihan haluaa vaan, siis se haluaa niinku kaiken suuhun. Ei sillä ole mitään väliä, onko se kivi vai joku, tietää gagikikkare. Sehän joo. Maistaa kaikkea. Joo. Olin muuten viime kesänä Korkeasaaressa. Joo. Ja siinä oli vieressä tämmöinen tapaus. Äiti ja poika kävi tämmöistä dialogia, kun tämä poika, sillä oli ihan tämä suun ympärys sillain niinku likainen. Joo. Niin hän oli kuulemma hanhenkakkia maistanut. Ja sitten äiti sanoi ylpeinen. Siinä kohtaa, että älä nyt minkään muun eläimen kakkia ainakaan täältä syö. Joo. Ja äiti oli vähän selkeästi niinku hädässä. Mutta jos äitikin olisi tiennyt, että sillä lapsella oli tämä pikapika. Niin.
No mutta olisiko se helpottanut sitä huolta sitten yhtään? Niin ei, se olisi vaan tajunnut, että täytäähän tämä loppuelämä tulee olemaan. Ja niin. Että kaikkea mutta, maistetaan. Mutta siis on myös sanottu, että siitä aika usein niin kuin päästään terapialla pois tai että okay. Se on niin kuin hoidettavissa, että se saattaa olla vaan tällainen ohimenevä tilanne. Eli sä jotain tiedätkö, elämäsi puutetta täyttelet sillä? Eikö just näin, joo. Ja sitten täällä on kerrottu myös esimerkkejä. Löytyy hiekkaa, hiuksia, kuivunut maali, lyijy, ulosteet, liitu, hehkulamppu, tupakantumpit, tuhkat. Neulat, pyyhekumi, oksennus, tärkkelys. Hyi helvetti. Ja toi on kyllä vähän näästi. Mut onks joku kokeilun halu? Jotain siinä on tietysti sellaista. Sehän meitä niinku, ohjaa että, tässä maailmassa. Niin, et pakko. Tai yllytys. Niin. Joku on yllyttänyt ekan kerran. Mistä me tiedetään, miltä kumi maistuu? Emme ole ikin maistettu sitä. Niin, ja siis sehän myös kiehtoo. Totta kai se varmasti. Varsinkin ne pyyhekumit, jotka tuoksuilta ja karkilta ja muistatko, kaikki joo. Hienoja vitsi tuoksuilta ja moi mulla mansikan tuoksuinen pyyhekumi. Sitten kun se vielä näyttääkin siltä, että se niin, saattaa olla nami. Tehnyt todella monta kertaa itsekin mieli maistaa, niin sitten kun sitä on kerran maistanut, niin ehkä siihen on jäänyt koukkuun. Niin toi voi olla, ja nyt itse asiassa just rupesin miettimään, että ei ole hirveän montaa vuotta, ehkä 4 vuotta, kun on siis kuvannut jopa videon siitä, kun on käynyt maistelemassa Helsinkiä. Ja on siis muun muassa Narinkkatoria käynyt nuolaisemassa. Mitä sinä siinä nyt tuomitset muita, oot yllyttänyt muita? Niin totta, ja nautin vielä siitä. Niin. Ja tykkäsin, oli hyviä makuja. Noniin. Erilaiset patsaat, niin niissä on aika semmoinen niinku rautainen maku. Mutta voisin niinku kaikille, jotka kärsii anemiasta, niin lämmin suositus. Sitten saattaa saada jotain hyvää. Ei ole itselleni mitään ikinä ollut raudan puutteesta ongelmaa. Noniin. Sen jälkeen. No mutta onko tätäkään todettu, onko näillä henkilöillä mitään puuteongelmia? Onko he kaikki kuitenkin ihan hyviä? Niillä on varmaan kaikki paremmin itse asiassa kuin meillä. Niin, tiedätkö, me ollaan vaan tämmöisiä rajoittuneita paskoja, jotka niin. Täällä niinku tuomitsee kaiken, mitä muut ihmiset tekee. Sitä on helvetin hyvä ja, juttu. Come on, jotain ulosteen kohdalla oltiin sillä yök hyi. Me syödään ja juodaan jotain ihme kahvia, joka on jostain kakkipavuista tehty kuitenkin. Just näin. Niin keitä me olemme tuomitsemaan? Just näin. No se on vaan kivaa. Niin. Tuomita ihmisiä. Niin. Mutta toisaalta... Voidaanko jatkaa, taas, please? Mutta mä jotenkin myös on niin ylpeä, kun ihmiset uskaltaa olla erilaisia. Et hyvä te, niitä. Hyvä te pikapikat. Näytit se just tälle tietokoneelle. Näytin, kun jotenkin ne on nyt siellä. Joo. Siellä he kurkkia kuuntelee, että tykkääkö pikapikat rauhaa. Jätä pikapikat rauhaa. Te olette hyviä tyyppejä. Ne ei kuule, ne on jo kuuloetäisyyden päässä. Okei, harmi. Kerro heille myöhemmin. No mutta hei, nyt päästään siihen itse vesiallergiaan, koska tämähän on siis ihan toden totta. Ihmiset 70% on siis vettä ja kaikki tarvitsevat vettä elääkseen. Mutta entä jos olet niin allerginen vedelle, että kosketuksesta ihosi tulee verisille rakkuloille ja pahimmassa tapauksessa kurkkusi turpoaa niin, että pysty hengittämään? Pieni joukko ihmisiä kamppailee asian kanssa päivittäin. Ja vesiallergikoilla kivuliaan ihottoman saa aikaan mikä tahansa vettä sisältävä neste, jopa omat kyyneleet ja hiki. Ja sateella heidän on siis pakko pysytellä sisällä, eikä uimista kannata edes ajatella. Mitä? Siis toihan on tuhon tuomittu keissi. Joo, siis täällä on esimerkiksi ollut yksi tällainen yhdysvaltalainen 22-vuotias Aleksandra, joka siis uneksi nuorempana meribiologin urasta, mutta joutui sitten teini-iässä hylkäämään haaveensa, koska hänelle todettiin vesiallergia. Hänen elämänsä on aika haasteellista varmaan, mutta eihän niinku, miten edes elää 22-vuotiaaksi? Niinku luulisi, että ei tuossa ole vaihtoehtoja kuin aina tuhota itse itseään. Niin. Niinku, että tuossa joutuu miettimään kaiken. No mutta toisaalta toi on myös hyvä syy juoda pelkästään kokista. Niin, ja se on varmaan ihan kiva juttu, mutta toihan rajaa niinku ihan hirveän monta ammattia. Mieti kuinka, siis no vaikka baarimikko, et voi ikinä olla, koska kaikki asiakkaat kännissä sylkee sun päälle. Joo. Aivan rakkuloilla päivän. No tiedänsäkö? Joo. Sitten se lentää. Ja loiskittaa. Kyllä, ja moni näyttelijä. Joo. Et voi olla näyttelijä, koska moni näyttelijä, kun alkaa eläytyä, räkää lentää ja paljon. Olen nähnyt. Ei voisi olla. Siis tähän rajaa niin monta ammattia pois. Niin rajaa. Mutta siis muutenkin elämästä. Kaiken. Mieti, jos tuolla alkaa satamaan, niin sinua alkaa vaan lähtökohtaisesti vituttamaan, jos et ole ottanut tarpeeksi suojaavia vaatteita mukaan. Mutta mieti sitten, kun sulla onkin se tilanne, että okei, että sulla alkaa niinku iho mennä karrelle. Saman tien, kun tulee ne ensimmäiset pisarat. Se on tuhoon tuomittu homma. Ei ole ratkaisua. Toi niin, on huono homma. Mutta sitten toisaalta, koska aina pitää miettiä myös positiivisia puolia, niin ei tarvi ikinä tiskata. Niin, kato, se on ihan... Kyllä se on mun mielestä ihan tarpeeksi iso plussa tossa. No, mun mielestä se on ihan oikeutettu, että hänen ei tarvitse tiskata. Joo. Mutta siis paljon näitä oli näitä ihmisiä. Kuinka moni kärsii tästä? Yksi ihminen 230 miljoonasta.
No niin, ja se oli hän nyt sitten 22V. Raasu. Raasu. Mitäköhän hän nyt elämässään tekee? Istuu tuolla jossain. Tarina ei kerro. Voi ei. Mieti, kun siinä itsellä roiskahtaa väliin jotain sylkeä päälle. Siinä on varmaan oppinut. Niin, varmasti. Mieti, kun joka kerta tulee semmoinen psss. Ai saaplari. Ei ole mukavan kuuloista. No ei se kyllä ole. Pahoittelut heille. Mutta silti haluaisin vähänkin korostaa, heidän ei tarvitse tiskata. No, tai sitten tiedätkö, kun tiskikoneenkin voi hankkia, jos se on niin tuskallista. Ei, mutta toi on. Mä huomaan, että sulla ei ole tiskikonetta. Häh? Sä kuulostat niin tiskaamiseen katkeroituneelta. Ei, mulla on tiskikone. No, mitä sitten? Miksi sit pitäisi tiskata? Sinnehän voi lykätä kaiken. Niin, mutta se ei aina ole toiminnassa. Aha, okei. Se on välillä täynnä. Ai niin. Jo puhtaita tiskejä. Niin, ja se on kuulee hankala oma se niiden tyhjentä. Se on, just näin. Mä ymmärrän. Mustalistan tuottaja haluaa hirveästi selvittää mun tietoisuutta Kaalimadon verkkokaupan tuotteista ja kansii katsoa tätä videon kerran mun YouTubesta, niin selviää, miten me pärjään. No siis tää on ihan selkeästi tämmönen, mihin siis laitetaan kamera tuohon eteen ja sitä, mikä se on, gimbaali? Joo, tuohon laitetaan kamera ja sitten se pidetään kädessä. Tässä on nyt ihan selkeästi tällainen niin kuin musta ruusu. Me en ole ihan varma, että mitä toi tekee, mutta me veikkaan, kun tuossa on noin kaksi nappia, että siitä lähtee jonkunlainen imuprosessi käyntiin, että olisiko sitten rikkaimuri? Tämä on ihan selkeästi tämmöinen niin kuin Bluetooth-kaiuttimen ja sitten jonkunlaisen mustan aukon yhdistelmä. Hirveästi näyttäisi olevan nappuloita ja jonkunlainen tuommoinen syvä kuoppa. Mitä sinne sitten ikinä kukaan haluakaan laittaa? No, tämä on siis ihan selkeästi tämmöinen. En ole ihan varma, että onko tämä niinku partakoneen terälle tarkoitettu vai onko tämä sitten tämmöinen sähköinen tainnutin. Mut muutama nappi tuosta löytyy ja aika kivan mallinen, näyttäisi semmoiselta niinku käteen sopivalta. No nyt tässä lukee siis Fun Factory ja tuossa on tuommoinen rengas ja muutama tuommoinen nypykkä. Ei ole siis mitään hajua, että mihin toi menee, mutta kyllä tiedän yhden asian, mikä tuohon reikään ainakin sopisi. Kato tosiaan tämä videon muodossa tubesta, niin saat tietää, miten itse olisit pärjännyt. Ja hei, tubessa voi osallistua kilpailuun ja voittaa kaalimato.comin kauniita vihreitä ämpäreitä. Kommentoimalla ämpäri kommenttikenttää. Musta lista. Ja nyt me päästään iloisempiin asioihin, nimittäin mustalle listalle. Ihanaa. Ja tänään niinkin ihanaa, kun tänään bännätään leffojen kliseet. Eli kun lista on valmis, niin näitä ei tarvitse sitten enää koskaan pistää yhteenkään elokuvaan. Ja samoja toistuvia tilanteita nähdään myös televisiosarjoissa ja usein tuleekin mieleen, että eikö oikeasti ole keksitty mitään muuta. Näitä voisi luetella satoja, mutta otetaan tähän nyt tämmöinen ihan ohkainen otanta. Okei, eli sä tuut pilaa kaikki mun lempielokuvat ja sarjat, jes. Kyllä, oothan sen varmasti kattonut kaikki sellaiset, mitä oot halunnut katsoa. Aika lailla kyllä. Hyvä, no sit voidaan mennä. Paitsi ai. Mä oon siis siitä huono yksilö, että viimeisin Taru Sormusten herraston kattomatta. Se olisi niinku to-do-listalla, mutta tuhoutuuko sekin nyt? No sitten me lopetetaan tämä podcasti. Tähän oikein kiva, että olitte paikalla ja kuuntelitte ja arrivederci. No ei todellakaan, kun me pilataan sen nyt silloin. Yes. Mutta siellä ei välttämättä ole näitä, mutta siis räjähtävät kiesit. Oi! Elokuvissa autot on ilmeisesti täysin erilaisia kuin tälleen todellisessa elämässä. Ja nehän nimittäin räjähtää ihan pienimmästäkin syystä. Kun autoa ammutaan, niin se räjähtää pommin lailla. Nokkakolari aiheuttaa aivan jäätävän räjähdyksen. Ojaa ajaminenkin räjäyttää kulkuneuvon tuusan nuuskaksi. Eihän tolleen tapahdu oikeassa elämässä. Ne on niin kuin harvat kerrat, kun tolla tavalla tapahtuu. Niin, mutta onko nämä nyt kaikki sitten jotain semmoisia maanantai-eriä autoista vaan sattunut? Niin. Tulee mieleen. No miten se voi olla joka vitun ikisessä elokuvassa? Se on hyvä kysymys. Eikö niillä ole budjettia? Luultavimmin ei. He ovat lainanneet joltain, tiedätkö, budjetti mennyt kaikkiin niihin hienoihin näyttelijöihin, niin he ovat lainanneet joltain autoa. Mutta niissä ei välttämättä niitä hienoja näyttelijöitäkään. Ai niin, nekin puuttuu. Niin. No sit mä en kyllä pysty selittämään tätä. Ehkä se on sen ohjaajan, tiedätkö, lapsuuden haave ja unelma. Niin kuin nähdä räjähden. Sitten toi räjähtäs tuolla ja sitten toi esille, että sä kuulostat 14-vuotiaalta. Kyllä. Joo. No mut näinhän sitä, kato auto, toi räjähti ja. Mä muistan lapsena, kun Hot Wheelsitkin. Joo, kato tosta noin vaan. Mutta onhan se nyt upeen näköistä, mieti. Mut onko sit toisaalta? No ei, kun niin. Ne on tehty vielä sillä kiusallisesti. Eiks vaan? Niin. Silleen, että kuvataan ensin sitä autoa ja sitten yhtäkkiä on.
Sille ilman mitään. Kukaan ei, toi yksi ihminen katto siihen päin. Mutta toisaalta yleensähän niissä on aina jotain todistusaineistoa niissä autoissa tai jotain, mikä on pakko tuhota. No miten sattukin sitten? Niin. Ja on ymmärtänyt, että Suomessakin on kirjanpidot palannut muutama otteeseen autoissa, jotka räjähtelee. Että kyllä sitä meillä täälläkin tapahtuu. No niin, että se ei ole pelkästään elokuva juttu, kun nämä kliseet jatkuu sitä ihan arkipäiväänkin. Mm. No niin, kiva. No miten sitten se, kun oppitunti loppuu juuri parahiksi? Elokuvissa tämä opettajan kavereille ja kollegoilla on tapana marssia koputtamatta luokkaan sisään ja opetus on täydessä vauhdissa ja asiat pahasti kesken, mutta hätä ei ole tämän näköinen, sillä vain sekunteja kutsumattoman vieraan saapumisen jälkeen kello soi välitunnin merkiksi. Tämähän olisi hieno, kun tämä toimisi ihan siis normimaailmassakin näin. Niin. Että tätähän me varmaan kaikki toivottaisiin silloin, kun ollaan koulun penkillä istuttu. Mm. Että soiteltaisiin, kato niitä opettajien kavereita käymään siellä. Että päästäisiin niinku pälkähästä helpommin. Että sehän olisi upeeta, kun se menisi näin. Niin, että just siinä vaiheessa, kun sulta kysytään, että tytti, että kerrohan nyt, että mitä näissä kotiläksyissä, niin mikä oli tässä kohdassa 7, ja sä oot silleen, me on tehnyt 6 kohtaa, että pitikö tehdä 7. Niin sit just silloin tulee ja nyt pitää mennä. Mm. Ja siis koska tosielämässähän tilanne sitten menee silleen, että käydään tämä nyt vielä loppuun asti. Eihän niinku kaikki ei vaan ryntää silleen ovesta ulos. Ei ja niin. Puhkeen laulamaan ja tanssimaan. Ah, School of Rock tulee heti mieleen, rakastan. High School Musical tulee mieleen. No sekin on kyllä ihan hyvä. Mutta mä en ole ikinä itse asiassa edes nähnyt kenenkään opettajan kaveri. Miksi jonkun opettajan kaveri tai joku tuttu tai puoliso tulisi edes käymään siellä koululla? Eiku älä. Mikä juttu? Mennään tuota tilannetta. Mitä se siellä, mitä se haluaa? Niin kuin kertoo jotain moimaan raskaana. Varmaan se tulee sinne koululle sen kertoa. Eikö just tää? Silleen, pitäisikö sun ottaa siihen, että sun kaveri pääsee duunista? Joo. Niin kuin mikä homma? Tai äitisi on kuollut. Niin varmaan se tulee sinne kouluun sen kertoa. Joo. Ei. No se on niin paljon epäloogisuuksia. Niin on tosi paljon. Mutta jotenkin haluaisin jotenkin tuoda tämän vaan suomalaiseen koulumaailmaankin. Että sit kun se kello soi, niin jumas laara, sit lähetään. Mm. Ollaanko me liian kuuliaisia? Onko oikea maailma liian kuuliainen? No ehkä joo. Ehkä joo. Mut sit en ainakaan ite muista siis omasta nuoruudestani sitä, että olisi annettu joka kerta esseet. Kun noissa elokuvissa ja sarjoissa, niin sehän aina. Muistakaa ensi kerralla on sitten esseet tai ensi kerralla on sitten pistokokeet. Sille ei pistokokeiden idea ole se, että sinä kerrot, että on pistokokeet. Mitä te teette siellä? No, mutta sitten, niin, sit pitää olla vaan yksi Jack Black siellä luokassa ja sit soitaankin vaan kitaraa. Unohdetaan, kato pistokokeet. School of Rock toimi näin. No, ja hyviä lapsia kiva. Tuli. Toihan on kiva. Joo, he kusettivat koko muun kouluopettajia. Joo. Että voihan sitä toimia näinkin. Mutta siis joo. Toi ei voi pitää paikkansa ja tämä tulee tuhoamaan monen elokuvakokemukseni. Kiitos. No sitten breaking news. Aina kun avataan se televisio, niin siinä on tiedätkö, ensin ollaan keskusteltu siitä, no okei, että me haudattiin se ruumis tonne, mutta et kukaan ei varmaan tiedä tästä vielä. Ja sitten avataan televisio, niin just silloin alkaa uutislähetyksessä se vaihe, kun käydään läpi sitä, miten nyt on tuolta nostettu tämmöinen ruumis ja nyt etsitään sitten ja... Miten se voikin olla? Mikä sattuma? Maagista. Joo. Toi on maagista. Ja kun miettii vaikka kuinka monta telkkarikanavaa meillä on. Niin. TV:ssä. Sekin vielä. Mietipä miten monta on. On kaiken maailman, tiedät sä, plussahommat nykyään ja kaiken maailman, tiedät sä, lifestyle-kanavat ja muut. Joo. Ja sit sattuu aukeen juuri vielä se oikea kanava, jep, missä on uutislähetys sillä aikaa. Miten se on mahdollista? Se on joku, tiedät sä, maailman kiertokulu joku bang. Ja että se tuomio menee kohti sitä paskaa ihmistä, joka on tehnyt pahaa. Ja. Näin sen on oltava. Mutta eihän, siis mä en ole ikinä nähnyt mitään, tiedätkö sen kaltaista edes uutislähetystä, jossa niin kuin läsäytettäisiin heti. Eihän noita tietoja edes kerrota. Ei niin. Jos jostain löytynyt joku ruumis, niin ei siitä nyt kerrota heti tonne jengille. Ei, todellakaan, mutta täällä kerrotaan. Mutta nämä ei olekaan realistisia. Niin, nämä onkin käsikirjoitettua. Nämä on pilalla. Tämä on. Mutta... No, tämä on nyt sitten joku maaginen voima, joka haluaa kertoa meille maan matosille, että kato, jos teet pahaa, jos joskus tapat jonkun vaikka, niin noin siinä tulee käymään. Joo, se on sitten uutisissa saman tien, kun joku se avaa sieltä. Toisaalta, aika monihan on sitten niinku ihan oikeassa elämässä nyt, esimerkiksi viime aikoina, jäänyt aika nopeasti kiinni tämmöisistä pahuuksista. Että kyllähän sitä ihminen tuppaa kiinni jäämään, vaikka olisi kuinka ovella.
Niin. No mutta en tykkää joka tapauksessa, lopetan kaikki elokuvien katsomisen. Hyvä. Ja sitten on vielä ihan eri kasti on siis nämä kauhuelokuvat, joita en itse jaksa juuri pysty katsomaan. Mutta siis kysyn sinulta, Junnan tytti, että mitä varten, jos sä oot menossa jonnekin pimeään kellariin tai johonkin hylättyyn kartanoon, niin miksi menisit sinne just silloin, kun on A pimeetä, yes. B sataa, yes. Oliko nyt jo D ukkostaa? Ja miksi menisit sinne yksin tai kaksin sun jonkun kaverin kanssa? Ainut vastaus on, että mä olisin Wednesday Addams. Niin, ja siis vaan niinku kieroutunut. Niin, tavallaan niinku, että siitä nauttisin, että se olisi niin mulle semmoista niinku nautinnollista tekemistä, vähän niinku harrastuksenomaista kivaa, tiedätkö, perjantai puuhaa. Mutta muutenhan siinä ei ole mitään järkeä. Ei kun just tää, ja yleensähän ei ole Wednesday Addamsia. Niin. Vaan ne on yleensä niinku peloissaan olevia ihmisiä. Kyllä, siis typerintä, ja siinä kohtaa kun kuuluu se ensimmäinen, että ukko se jyrähdys, niin sä tiedät, että no niin, nyt mentiin. Joo. Joo. Turvavyöt kiinni ja sit lähettiin. Jep. Kohta tapahtuu pahoja. Ja sit sama, että kun lähdetään harhailemaan sinne pimeeseen metsään etsimään jotakin tai vaikka jotain kadonnutta, niin sit ollaan silleen, hei, että täällä on sarjamurhaaja vapaana jossain tuolla, mut hajannutaan. Joo, hajannutaan. Mennään kaikki yksin tänne pimeeseen metsään. Katsotaan, kuka sen löytää. Ja soitaan poliiseille sit, kun tullaan takaisin tähän. Joo. Soitaan sit apujoukkuja. Eihän meillä ole kenttää kelle. Niin. Eikö mulla loppu just akku puhelimesta. Ei keneltäkään lopu enää 2023 tänä herran vuonna akkupuhelimesta. Ja sit pitää olla powerbankki mukana. Come on. Niin. Plus poliisillehan voi soittaa, vaikka akku olisi loppukin. Tai vaikka ei olisi kenttää. Voiko mukaan loppuneella akullakin voi soittaa? Voi, siis häh? Poliisille voi, hätäkeskukseen voi soittaa ihan vaikka suurin minne piirtein sulla olisi puhelinta, savumerkeen. Mut siis kyllähän puhelimesta pystyy soittaa hätänumeroon. Se jättää aina itteensä sen verran, tiedäkö, akkua, että hätänumeroon pystyy soittaa. Mut mitä jos se ei käynnistä? Sen verran aina käynnistyy. Sen verran aina. Siis etkö sä tiedä? Siis sä oot itse joku entiseltä elämältäs joku tommonen moima joku apuhenkilö ihmisille. Mut siis miksi näin sit mukaan näissä niinku leffoissa tiedä sitä? Et sit on silleen, että mulla on akku tyhjä, no, ei voida soittaa apua. Et sä voi heitä syyttää, kun et sä ois ite tiennyt tätä. Niin, no mutta me en oo siellä metsässä. Me en menisi ikinä tonne metsään ja hajautus ja menisi ilman akkua ja ilman kenttä. No mutta et sä nyt voi heitä syyttää, kun sä et itekään tiennyt tämmösiä faktoja maailmasta. No nyt sä oot rupea syyttää itteeskin. Okei. Jos jotain käy pimeässä metsässä sulle, niin ihan oma moka. Niin. Se puhelin toimii sen verran, että 112 voi aina soittaa. Niin. Se aina toimii sen verran. Okei, no mä en haluun uskoa sinua, mutta en kuitenkaan ihan usko. No koitetaan kohta. Koitetaan kohta. Onko näillä kaikilla siis niinku murhaajilla ja tämmöisillä, niin onko niillä jotenkin todella huono kunto? Vai mikä siinä on, että ne ei ikinä juokse? Ei, kaikki muut juoksee ja sitten ne tulee sieltä perästä silleen. Kato, kun se, tiedätkö, kun heidän status laskisi, kun he lähtisi jolkkaan. Se niinku menee uskottavuus. Menee uskottavuus. Sitten jos heillä on kato jotain tummaa, pipoa tai huppua tai muuta päässä, niin on se nyt noloa, kun itsekin juoksee vaikka johonkin bussiin ja sitten se huppu siitä, tiedätkö, lennähtää päästä. Joo. Ja sitten vähän hiukset menee huonosti ja näin. Niin tavallaan eihän he olisi enää niin jännittäviä näkyjä. Niin. Sehän status vaan niinku romahtaisi tuonne. Mietit, kun se vielä siellä metsässä juokset, siellä on joku kanto. Sitten sä kompastut siihen. Mm. Vittu, kuinka noloa. Miten sä nyt voit enää niinku toisen enää sit siinä kohtaa listiä, kun sä oot itse ryöminyt siellä maassa? Milloin oot nähnyt, että näistä murhaajista kukaan on kompastunut? Ne ei ole kompastunut. Sen takia, koska he kävelevät rauhallisesti. Niin. Mutta sitten niillä on kyllä myös tietysti yleensä aina jotain niinku painavaa, että niillä on vaikka joku semmoinen himmeä kirves mukana. Totta. Ja sitten ne tulee tälleen sen kanssa. Se niinku maadottaa heidät, se kirves. Niin. Joo. Mutta mä luulen, että se on tämmöinen statusjuttu. He haluaa olla cool. Joo. No, mutta silti vähän vaikea. Mutta ehkä kaikki muut juoksee. Se olisi saanut jo noin kiinni nois kidit. Helposti. Niin. Mutta ehkä se on katsottu sillä makustelua sillä. No. Että kohta mä oon heidän niskan päällä. Annetaan heidän sitä elää heidän omaa elämäänsä. Roskaposti. Lähetä roskapostia mustan listan WhatsAppiin 050-533-2205. No hei, sit meillä olisi vielä roskapostikysymys. Mikä on oudoin esivalmistettu asia, jonka olet löytänyt kaupasta? Tai ylipäätään, mikä on oudoin asia, mitä olet löytänyt kaupasta? Voi kuule. Niitä on varmaan. Mähän tykkään kato kierrellä kaupoissa. Ja. Jos menee mihin vaan vaikka, tiedätkö, reissun päälle. Kauppa. Joo, joku sinne, ihan perus niin kuin market. Joo, sinne pitää aina mennä. Mutta esivalmistettu, tää on vähän vaikea, koska mä ostan kaiken esivalmistettuna. Mä en niinku, I don't do food.
Mutta siis esimerkiksi, niin että jos se haluat tehdä vaikka kananmunia ja se haluaisit erotella niistä pelkästään valkuaiset, niin ostaisit siis valmiiksi eroteltuja valkuaisia. Varmasti tämän on joskus Espanjassa asuessa tehnytkin. Tiedätkö muuten mitä? Yhdessä kohtaa oli himassa sellaisia kaikkia, tähän valmistamiseen liittyy isosti, mikrohommia. Että esimerkiksi tiesitkö, että on olemassa semmoinen pussi, jossa mikrossa saa perunat valmiiksi? Niitä ei kato tarvitse keittää ollenkaan. Sä laitat ne siihen pussukkaan, sit mikroon pariksi minuutiksi ja sitten ne maistuu ihan keitetyltä perunoilta. Sitten toinen oli tälle kananmunalle. Kato semmoinen kuppi, johon sä rikot sen kananmunan ja sit sä laitat sen sinne mikroon, oliko noin minuutiksi, ja sit se tulee ihan keitetyn kananmunan näköisenä sieltä tulos. Ei tarvitse kato kiehauttaa edes vettä. Mutta nämä jos saisin vielä kaupan hyllylle, niin kun mun ei tarvitse edes tätä mikrogeimiä tehdä, niin tämähän olisi hyvä. Siis se puhut nyt ihmiselle, jolle ei ole mikroa. Niin. No mutta mieti. Sitten kun ei olisi sitä mikroa, niin sä saisit ne sieltä kaupan hyllyltä suoraan. Keitetyn kananmuna. Yes. Miksei kaupassa ole keitettyjä kananmunia? Saatana kaikkia laittavat sinne hyllylle. Me haaveillaan niin eri asioista. Tytti, niin eri mieti, asioista. Mieti, miten kiva se olisi. Sitten se myytäisi semmoisessa pussukassa. Eli mä en ole löytänyt vielä kaikkea tarpeeksi. Se olisi niin kuin pussukka, jossa olisi pikku ripaus, tiedätkö, suolaa. Ja sitten se keitetty kananmuna, ehkä jopa jo kuorittuna. Mieti, miten nopea. Valmiiksi kuorittuja kananmunia. Minä tykkään. Joku pieni lusikka siinä kyljessä. Joo. Mutta pitäisikö sulle sitten olla sen suolankin ripoteltu jo valmiiksi? Se olisi ihan mukava. Mm. Se voisi olla tavallaan siellä pussin pohjalla, että se olisi niinku, vähän niin kuin tiedätkö, kun laitat ranskalaisiin sitten Tex-Mex-paatetta ja sheikkaat. Se olisi vähän niin kuin sillä tavalla, voisit kato huiluttaa sitä siellä. Okei, siis me ollaan kyllä tosi erityyppisiä ihmisiä, koska me vihaan kaikkea sellaista, mikä on niin kuin tehty valmiiksi. Me jopa boikotoin kaikkea sellaista, että mikä on niin kuin nämä ananakset, mitkä on pilkottu jo valmiiksi sinne. Luojan lahja. Mä en syönyt 5 vuoteen ananasta, koska mä en jaksanut kuoria sitä. Niin nythän harva se viikko käyn hakea ananakseen. Sitten tämä mehu, joka puristin. Tiedät, se tekee niistä appelsiineista mehua. Sen me niinku ymmärrän, koska kaikilla ei esimerkiksi ole vaikka mehupuristinta kotona. Tai sitten sehän on niinku silleen, sehän tekee sen niinku saman duunin, mitä se teki. Tai se on jotenkin mun mielestä ymmärrettävää. No ei kaikilla ole skillsejä leikata ananasta. Se on haastava homma. Itse asiassa nyt kun mä alan miettiä, niin mun mielestä mitään ei ole tarpeeksi kaupoissa esivalmistettu. Mieti omena valmiiksi kuorittu. Niitäkin on muuten nykyään viipaloitu ja kuorittu omenoita. On. Mä oon ostanut. Jossain mäkissä. Eikö siis kaupassa on ihan kato nykyään semmoinen valmiiden fiksattujen hedelmien hylly. Joo. Ja sä sit siellä on jotain meloonia, tiedät sä leikattu valmiiksi. Mm. Ihan onpa täydellistä. Hyvä. Sitten siinä on kato kelmu kivasti päällä, että sitten jos siinä on useampi viipaloitu pala, otat yhden, sitten vaan läsäytät sen kelmunkin siihen päälle. Onpa kätevä. Mieti, kaikki on tehty sun puolesta. Siis kun me ymmärrän tommoset, että jos sä oot menossa sanotaan vaikka niinku rannalle, ja sit sä meet kaupan kautta, ja sit sä oot silleen, no vitsi, että mitäs vois ottaa, että oispa kiva ottaa, että no tossa on niinku valmiiksi pilkottuja hedelmiä, noin. Mut sit silleen, että jos sä meet niinku kotiin, niin kyllähän sä siis pystyt niinku ite vaan fiksaamaan, sehän vaan chop chop chop. Ei se ole kaikille chop chop, se on hirveä duuni. Eli mä vastaisin, että mä en niinku ole ehkä löytänyt edes vielä kaikkea. Mä en ole löytänyt tarpeeksi esivalmistettuja asioita, mitä mä tarviisin. Esivalmistakaa mulle kaikki. Minä ostan ja nautin. Hyvä on. Tuhoudun kuitenkin sit joskus. Löydettäisiköhän tota tyttijunnalle jostain niin... Kokki. No en mieti... Kotikokki. Varmasti sekin on hoitus. Mieti, mun mies on vielä kokki. No ilman kossee nyt tää kaikki selittyy. Mutta siis mietin, että pitäisikö sulla olla niinku valmiiksi leikattua vessapaperia sille, että sitä ei tarvitsisi itse tietkö ottaa siitä pois, että se olisi niinku valmiiksi vaikka 2 arkin. Pidän. Pidän. Joo. Tykkään. Sitten kaikki tavallaan, mikä helpottaa elämää. Kun siis mähän pitkään kipuilin siitä, että kun oli esimerkiksi lehdessä tämmöinen ohje, että maailman helpoin pasta. Sitten mä rupesin lukemaan niinku vaihe 1, pilkosipulit. Mitä helvettiä? Että ei ole maailman helpoin. Pilkosipulit. Joo. Miten se voi nyt olla helppo homma? Mut noihan huijaa noi lehdet aina silleen, että tässä on jokaiseen arkeen sopiva ja sit siellä on jotain niinku umami-maustetta ja kaikkea muuta silleen, että ei kellään löydy ensinnäkään kaapissa ja sit on niinku 1000 jostain eri kastiketta, mut se helppous on siinä, että kun ne vaan sekoitetaan. Joo, mut mulla ei oo niinku mitään herran jumala niinku keittokomerollista noita mausteita kotona. Niin ei niitä oo. Niin. Niin sen takia kaikki valmiina. Mieti, kaupasta kaikki valmiina. Minä pidän tästä ideasta. Sama. Tosi hyvä. Rakastan. Tätä pitäisi kyllä lähteä ihan edistämään nyt. Hyvä. Eli sieltä vaan kaikki bisnesenkelit. Joo, ottakaa pois täältä. Mä haluun. Toi kananmuna oli oikeesti. Tää oli nyt niinku vuoden keksintä. Ei ollut.
Me voin nyt jo kertoa sen, ei ollut. Siis tämäkin, kun tuli vähän aikaa sitten tätä chia-puddingia. Joo. Että se on valmiiksi, kato, sekoitettu se chia-siemen siihen maitoon ja se on turvonnut. Niin, miten mun elämä muuttuikaan. Oota, hei, käydään vielä hetki ihan nopea. Otetaan tälleen, että siis kun miten tehdään chia pudding, niin sehän siis tehdään silleen, että chian siemeniä ja sen jälkeen jotain nestettä yes. sekoitetaan ja se joo. annetaan olla. Ja mieti, olivat tehneet kaupan hyllylle valmiiksi. Eli tota toimenpidettä ei tarvinnut tehdä, siellä se odotti mua. Kylläpä elämä helpotti, siis ainakin 15 sekuntia elämästä on taas kyllä. seivattu. On kyllä hyvä. Tämän takia mä voin tehdä elämässä näin monta asiaa. Joo. Tämä on hei mahtava. Mä ei tarvii luopua mistään. Nyt kiitos siitä helvetin chia puddingia, että mä istun kiitos. Tässä. Tämä oli niin jotenkin tällainen niin kuin ihana ja positiivinen no. asia, että musta tuntuu, että tämä on nyt se hetki, kun sanotaan, että aikaa kiitellä. No niin, ja minä sanon vielä loppuun munat kaupan hyllylle ja sitten on kaikki hyvin. Joo, ja minä sanon, että naisetkin kuseen MM-kisoihin. Casters, just listen. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Lisää jaksoja löydät... No, esimerkiksi täältä.